No niin, nyt te tuli tultua kirkosta pois. Pois tuli tultua tuolta kirkosta. Kyllä tää lämmin lumet sulaa nyt pois täältä. Täältä näin. Kevät saapuu nytten. Kevät saapuu ja semmoista. Joo, äsken tuli kirkossa käytyy. Mulla loppu puhelimesta akku. Nyt soi kirkon kellot tuolla. Kirkon kellot soi. Ois sinne voinut vielä kahvi jäädä juomaan, meitsi nyt lähti jo ulos. Kun on muutenkin niin kova kusihätä, niin pitää käydä kusella tässä. En mä nyt jaksanut kahvi jäädä juomaan. Tämmöstä. Kirkon kellot soi nytte. Kevät näyttäis saapuvan. Täällä on erittäin lämmin, lumet sulaa pois. Silloin kun mä menin kirkon suunnalle, silloin satoi lunta. Mutta nyt lumet alkaa sulaa pois ja kevät saapuu. Tämmöstä. Silloin kun mä menin tuonne kirkolle, niin silloin satoi lunta ihan mukavasti. Ihan mukavasti satoi silloin lunta. Mutta joo. Mitäs ihmettä, nyt loppu kirkon kellojen sointi. Noin 5 kertaa. No joo, suunnilleen noin 5 kertaa soi kirkon kellot. Soi kyllä kirkon kellot noin 5 kertaa. Nyt tuli tosiaan käytyä Jumalan palveluksessa. Jumalan palveluksessa. Sitten siinä oli ilmeisesti joku sisällissotajuttu. Sisällissotajuttu oli siinä. Ja semmoista. Katsotaan, että mitä mä sain videolle, niin laitan ne sitten YouTubeen. Ei soi enää kirkon kellot tossa. Joo, elikkäs. Mitähän mulla oli vielä sanottava? Joo, ensi kerralla kuvataan sitten vähän parempaa kuvamateriaalia. Nyt oli kamera vähän siellä. Ei siellä kyllä kovin paljon ihmisiä ollutkaan siellä kirkossa. Ehkä noin, jos mä veikkaisin, että kuinka paljon ihmisiä oli tuolla Mäntsälän kirkossa, niin suunnilleen ehkä 100 ihmistä. Ei voinut olla mitään 200. Suunnilleen kirkossa oli 100 ihmistä. Tai alle 100, jonkun sen verran kuitenkin. Semmosta. Mutta joo, nyt tuli käytyä Jumalan palveluksessa. Tuli käytyä. Se on jännä juttu, miten kun mä tulin tänne siinä. Mihinköhän aikaa mä tulin suurin piirtein. En mä tiedä, mä olin kirkossa siinä suurin piirtein 9.40 aikaa. Ja mä lähdin kotoa jossain siinä 9 aikaa. 9 aikaa mä olin kirkossa sisällä jossain 9.40 aikaa. Ja semmoista. Ensi kerralla tulee sitten vähän parempaa videomateriaalia ensi sunnuntaina. Ensi sunnuntaina tulee vähän parempaa videomateriaalia. Ja semmoista. Joo. Kuvataan nyt vähän se tässä vielä videota. Kuvataan pikkasen videota. Ahaa, joo. Täällä on jotain kiviraunioita. Kivirauniota on täälläkin. Tuolla on toi kirkko. Ei soi enää kirkon kellot. Ne ei soi enää. Semmosta. Joo. Niin, mulla piti vielä se sanoa, että siellä laulettiin jossain vaiheessa virsejä. Ilmeisesti laulettiin jossain vaiheessa virsejä. Ja mä yritin katsoa sitä virsikirjaa. Yritin katsoa virsikirjaa, mutta en mä löytänyt yhtään niitä, mitä piti laulaa. Niin katsotaan sitten ensi kerralla lauletaan vähän enemmän. Sitten ensi kerralla puhelimesta loppu kokonaan akku. Tuolla tulee yksi hiihtäjä ja semmoista. Joo, ei mulla tässä kovin paljon muuta ollutkaan. Katsotaan sitten ensi sunnuntain taas uudestaan. Nyt on Jumalan palveluksessa käyty kunnioittamassa Jeesusta ja Jumalaa.
yllättävää. Silloin kun tulin tänne kirkkoon, silloin aamulla satoi lunta vielä. Lunta satoi vielä aamulla. Nyt täällä lumet sulaa ihan kokonaan pois. Pellolla joku hiihtää ympyrä. Ympyrä siellä. Nyt täällä lumet suli kokonaan pois. Tai sulaa. Ei sulanut vielä. Mut sulaa kokonaan lumet pois täällä. Tämmöstä. Joo. Että tällaista. Katsotaan sitten, että mitäs muuta sitä touhuilistäällä. Katsotaan, että minkälaisen videon mä saan tehtyä niistä pätkistä, mitä mä teille kuvasin. Semmosta. Niin se on sitten ensi kertaa. Vesilmero kiittää kuitta. En tiedä, kuvaanko tässä enää mitään muuta. Sen näkee sitten. Mä käyn tässä kusella. Kusella ja sitten lähden kotiin. Että semmoista. Nähdään ensi kerralla.